Morjesta, morjesta. Pitkästä aikaa. Ei ole kelien puolesta nyt päässyt kalalle tuossa ihan äskettäin. 2 viikkoa melkein taukoa, mutta ajattelin, että kahdellaan vähän, että millaisia vieheitä löytyy ja mitkä on toiminut ja tälle. Kahdataan vähän, mitä tuosta mitä löytyy. No niin, tässä mietiskelee, että mitä sitä siimanpehän huomenna laittaa ja otin kaikki vehkeet tähän sisälle valmiiksi. Vene on siellä peitelty näin. Moottorit ja lähdetään kahtomaan, että nyt tosissaan hommasi ihan tällä viikolla niin juistimelta semmonen kuin juistin lures. Kannattaa käydä Facebookissa ja Instagramissa, niin tämmösiä vaappuja. Yksi koukkusia ja suunnilleen tää väri on, niin millä on saatu juistimella isoin kalaa. En muista miten iso se järväri oli, mutta oli se hyvän kokoon. Tuossa on vähän tommonen kromityylinen, niin otin tuommoiset testin nyt, että pitää huomenna uistellessa katsoa, mitenkä ne uipia. Ja semmoista toimiko. Sitten on tässä meillä seuraavaksi, niin minulla on muutamat näitä JR-vaaput, semmonen. Käyköhän tsekkaamassa. Ei oo tän enempää näitäkään. Vähän hileettä ja tuommoista. Muikku. Pääsääntöisesti kun vaan peltiin on vetänyt, niin ei oo niin paljon näitä vaappuja. Nyt on miettinyt, pitäisikö käydä vaappujakin vetämään vähän enemmän. On vähän tullut hommailtuu näitä. Sittenkä me päästään meidän omaan kylään kauniisiin luomuksiin. Semmonen kuin Edvartti Uistin kannattaa käydä kahtomassa. On nimittäin taitava kaveri. Kahtokee tuota käijälääkeä. On viimeisen pieni. Nää on tämmösiä testikappaleita, mitä me on saanut Edvardilla testiä. Kyllä on toimivia pelejä. Toimivia pelejä. Nyt varmaan nyt tulee lisää sitten kaverilta varmaan tässä talven aikana. Semmosia tilausvärejä ja muita. Niistä sitten myöhemmin vaikka lisää. Sitten tässä on HP-vaappu. Ihan perus HK varma. Muikku. Tintin peltiin muutama. Sikaari HK. No jenna vaappuja löytyykin sitten ihan jonkun verran. Siinä on ollut toimiva. Toimiva ja tässä. Aika lailla nämä siniset värit on semmosia, mitkä niinku on toiminut ehkä parhaiten. Siinä on muutama vielä. Siinä on. Tää toimi kans hyvää tämmönen kromi lapinkulta, mutta lähti perkeen lappu irti tuosta piästä. Niin se loppu. Sen vetosi. Sittenhän me siirrytään tähän vaappukut peltihommaan. Tosissaan meikäläinen vettää tuota peltiä enimmäkseen, niin kahotaan. Siinä on vähän kuokkaa. Ja tuommoinen kuokka-houkkari-viritelmä. Tuossa minulla oikeastaan tää on lähdössä huomenna vettoon tuommoinen kuokka ja sit ihan tuolla mikä tuo salmoni houkkari siinä kokeillaan semmoista yhdistelmää miten toimii.
Siinä on Janke Vänkyrältä raksi vaappu, ei ole, on pari kertaa kokkelu, ei yhtään mitään. Vaappu maksaa saatana yli 20 €. Voi hyvää päivää. Sitten me päästään näin. Näin. Siinä on ehkä eniten toiminut. Kupari. Kullanvärinen. Violetilla teipillä. Tintin tuota tyynen malli. Nuo on toiminut ehkä eniten. Tosiaan, niitä kyllä vetänytkin eniten. Tästä sitten saa tintti. Tintti uistimelta värkkäyty tämmönen salaakku. Tää on hyvää. Tää on hyvää, sieltä suopi. Suopi päästä. Siellä on tuommosia koukkuja, niin saapi sieltä kiinni. Pyssyy nätisti siinä pellit mukaan. Pellit mukana. Sitten siinä on vähän tintin tuon tuota järväriin. Niillä ei ole tullut oikeastaan mitään. No sitten Edvardin uistimen peltejä. Nää on aika hyvin rokannut. Edvardin kanssa ollaan näitä vejetty. Siinä taitaa olla UV-teipillä. Piät tuommoset. On kultana ja hoppeja. Nää on toiminut hyvin nää Edvardin pellit. Ja sininen väritys taisi olla. Liikki ollut tää hoppe. Vai on jompikumpi viime keväänä mittataiminen sain. Nuo on hyviä nuo. Nuo toimii tosi hyvin. Tässä tunnasta. Sitten siinä on ehkä eniten mitkä on ollut vedossa tuossa kullan värityksellä. Tuossa hyvin toiminut. Tää on supertyyni. Tää on uusi. Ei ole vielä kaupoissakkassaan. Sain tän tuon salkun mukana. Ja tässä on kans ehkä yksi toimivimpia tämmönen savumuikkuja. Tällä räikeillä saan viime uistelukerralla mittataimenen ja vähän marjapuuroa ja tuommoista. Tuokin on monet sanoo, raksimiehet on raksimiehiä ja mikään muu ei ole hyvää kuin raksia. Sitten taas toiset sanoo, että vaappu on paras, että peltilöillä ei tee mitään. Ja ihe on taas kyllä suurimman osan kaloista saanut peltilöillä ja on ollut vaappujakin vedossa. Ja on se pelti vaan paremmin toiminut, mutta pitää nyt kun noita vaappujakki oikeasti on tuossa, niin pitää ruveta vähän niitäkin vetelemään. Ja nyt kun keli on kylmempi, vesi on kylmempi, niin saattaa paremmin varmaan tuo vaappu toimikin. Että tämmösiä vehkeitä löytyy. Että. Ei muuta kuin pitäis vaan löytää ne kalamestit vielä, kun kalaa olisi syönillään. Niin sitten se rupeaa olemaan. Että se ei ihan riitä, että mitä siellä siimon päässä on. Että vähän tuuri hommaa tuokin. Ei siinä, kahdella. Moro!